Parta on lähtenyt sitten tuossa kauden loppumisen jälkeen. Samoin Lahtinen. Ensi kaudella vielä pelihommissakin jatkat Pirkoissa. No, Ei, kyllä. veri vetää kentälle. Joo, kyllä tää on niin kiva laji, ettei sitä muuta luopettaa ennen kuin ihan jää jalkoihin. Olet alkavalla kaudella tuossa valmennustiimissäkin mukana. Minkälainen rooli sulla siinä? No, vähän ollaan mietitty sillä, että mulla on sitten enemmän taktista puolta ja sellaista, kun se on jollain lailla lähellä sydäntä ja sitä on tullut mietittyä ja pelattua tuhansia pelejä ja nähtyä saman verran varmaan. Jotain on sitten tarttunut sieltä puolelle. Minkälaista kautta Pirkoilta odotat nyt ensi kaudesta? Tietysti vielä aikaa siihen, mutta näillä Kyllä näkymin. mä uskoisin, että varsin hyvä kausi tulee ja hyvä sarja, silloin paljon kovia joukkueita, että saadaan hyviä pelejä ja kyllä meillä semmoinen porukka on, että pitäisi olla siellä kärkikahinoissa kuitenkin mukana. Ja siinä mielessä on kyllä oikein positiivinen mieli. No, lyhykäisyydessä vielä, minkälaista salibändiä Pirkkalassa nähdään ensi kaudella? No, aktiivista ja vauhdikasta salibändiä. Pyritään vähän olemaan enemmän aktiivisia ja ottaa enemmän se homma komentoon kuin viime kaudella. Kun viime kaudella oltiin kuitenkin selkeästi alta vastaan, tällä kaudella pyritään viemään sitten pelejä itsekin.